Joo, tehdään tästä Citroenin AX-tuupparista esittelyvideo. Elikkäs, keulasta löytyy akku, pesin ja tankki. Löytyy keulasta. Täällä on tosiaan sitten jonkun pösön etupää laitettu tänne. Ja täällä on kaikki omat hilppeensä pösöstä. Sitten katsotaan tätä sisältä, eli ihan samanlainen kuin muutkin kilpailut sisältä. Tuossa on nyt vaan erikoisuutena yleensä näissä tuuppareissa se kuplanlaatikko, mutta täällä on tosiaan Citroenin PX Farmarista otettu laatikko. Ja tässä on siis vissiin sen omat systeemit ihan, eli menee tosta vaijerit tuonne. Ja tosiaan neste kytkimellä. Täyttö löytyy tuosta. Sitten taakse kun meni, niin täältä löytyy sitten Pösön XU5, joka nyt meni rikki sitten Laitilan kisoissa. Ekan lähdön sai ajaa, siellä mä pyörisin silloin ekas lähdös takamutkas, kun tää oli aika mielenkiintoinen aja, eli ei oikein kääntynyt mihinkään. Ja sitten toisessa lähdössä sitten kierroksen jälkeen lähti toi öljynpainevalo päälle ja se oli siinä sitten. Mut tosiaan täällä on kaasariversio, eli 4.5 faissi. Kaasutin on täällä. Koneessa on MI16 männät, säädettävä nokkapyörä löytyy. Kansi oli jonkun tekemä ja tosiaan laatikko on löytyy tuolta, eli se on välitetty, 1-2 omansa, 3-4 on sitten välitetty, eli simmoset. Niin on alaspäin tuotu 3/4-vaihdetta. Näköjään Volvoa tässäkin autossa jonkun verran, eli syyläri on Volvosta. Mielenkiintoiseksi tässä tekee se, että täällä on tosiaan takana on tämä sumuvalon katkasin. Ja tästä samasta katkasimesta menee siis myös flekti päälle. Ja se on aika ihmeellistä. Flektin kuuluisi mun mielestä mennä aina päälle samaan tien, eli se lyödä suoraan virtaan tonne, kun lyö autoa sähkö. Ja eihän tota pysty tuo kabiinista laittaa päälle, niin aika mielenkiintoiset paikas tosiaan on se. Joo, tää on tosiaan koteloitu malli, eli siinä on päällä nämä pellit kaikki siipimuttereilla kiinni, niin ne saa jonkun nopeastikin otettua, mutta kyllä siinä hetki aikaa menee aina, niin kisoissa ei kauhean nopea ole huolettava tämä. Renkaina takana Rain-expertit, vanhat Uniroja ja Rain-expertit. Jonkunnäköisesti on pintaa vielä, kyllä näillä vielä vähän ajelee. Katossa sitten noin, laittakaa seurantaa ihmeessä. Joo, sitten tästä kun katsoo vielä tästä hanttimen pois, niin hydraulinen käsijarru löytyy. Se oli ehdoton, et sai edes kääntymään, muuteta puski niin kauheasti, ettei mitään rajaa. Tuolla on toi öljynpainevalo. Katkasimet, kaksi katkasimet, siitä lähtee tuulilasin pyyhkiät ja pesuneste tuohon lasiin. Ja tästä näkee sitten täältä puolelta. Me laitettiin tuohon toi, katsottiin, että nouseeks yhtään öljynpainet, niin se ei nouse mihinkään. Eli öljynpainet ei ole ollenkaan tässä tällä hetkellä sitten. Mut juu. Vaihdelaatikosta se vielä, että tässä mallissa on tehty niin kuin tässähän normaalisti ykkönen on tossa ja vieressä on pakki, eli se menee helposti ajossa päälle. Niin täällä on tommonen, odottakaas hetki,
niin mä näytän. Eli täällä on tämmönen. Eli tästä kun vetää se, niin saa pakin päälle. Muuten se ei mene päälle. Ja siihen on tehty semmoinen pakkilukkosysteemi, että se menee ajossa vahingossa päälle sitten. Semmoset. Tässä muuta tässä nyt sitten sanoo. Tuossa tosiaan on toi päävirtakatkaisija. Tuossa on nappi, mistä se lähtee käyntiin. Joo. Pohjaa tähän vähän vaihdettu. Se on ilmeisesti jossain vaiheessa vähän päässyt lahumaan. Tosiaan tää on 2007 vuoden korteille ensimmäisiä uudensäännön tuuppareja, mitä on Suomessa tehty sitten jokkikseen. Niin on tämä. Joo. Ei kai siis sen ihmeempi. Niin, se piti vielä sanoa, että täällä takana on tosiaan kokonaan toi pösön oma etupää, mihin toi on laitettu tuo laatikko. Laatikko ja konesysteemikin, eli siellä on pösön etupää siirretty taakse. Sellainen. Ei siinä mitään. Palataan seuraavien videoiden merkeissä ja muistakaa tilata kanava. Keksitään jotain videoita tänne sitten taas, kun on sen aika. Mutta nyt en oikein osaa sanoa, mistä videoita tekee. Kisoihin ei olla menossa vähän aikaan. Varmaan lokakuussa Mikralla ja sellainen. Mut juu, pistäkää ihmeessä kanavatilaukseen. Se on morjens.